Ampukaa se tankki. Ai vittu, mä kuolen ihan just. Nonnii. Just sitten tankki kuolee, voi helvetti. No jatkakaa vaan eteenpäin. Jos mulla olisi ollut tuossa haulikko, niin olisi kyllä kuollut nopeammin ja paremmin. En olisi kuollut. En kyllä seuraavan kerran. Tuolla on smokeri, jossa. Siellä. Niin. Kyllä seuraavan kerran otan kyllä haulikon mukaan. Paljon tehokkaampi. Tuolla on muuten toi mun medkitti. Siellä. Hei, Hunteri! Hiila, sä voit ottaa se. Sulla on smokeri jossa. Hei, nyt mä oon jossain, siellä. Kiitos. No anteeks. Kiitos. Paketan nää kohta. Sulla on Hunter jossain pihalla. Siinä. Et pääse karkuun. No pääset karkuun. Oi, sori. No, melkein. Oi vittu. Mä hajotin vahingossa, tai joku hajotti tuon. Sulla on boomeri jossain taas ja Hunteri ehkä. No kiitos. Ai että nyt mulla on vaan yksi pistooli, tajusin vasta. Hei, mua viedään! Pitäisikö meidän mennä täältä? Ei kai. Pitää se kiinni. Sulla on Hunteri. Oi, sori.
Mä haluan nyt kyllä kunnon aseet. Se on boomerikin ehkä jossain. Witch jossain. Tuota se on missä edes. Mulla on muuten 7 kotia enää. Tulkot pois. Voi vittu. Jaa, se olkaa Francis. Ei vittu! Nyt tää menee kyllä huonosti. Takaan tuo witch tekee. Nyt se lähtee... Nyt se on Francisin perässä. Ei, se lähtee karkuun. Ei vittu, se kuoli. Ai. No, nyt tää on... Oi, paska, perkele, vittu! Botit voisitte auttaa. Älkää mua ampuko. Sulla on vielä ehkä se... No, perkele! Auttakaa, botit! Vitu botit, auttakaa! Sulla on unterikin jossain. Jaa, sulla oli smoker ja witchi siinä. Thanks, Lear. Oho. Mä kuulun luulen, että mä en ampunut sitä ollenkaan. Tai melkein ollenkaan. Witch Hunter. Otin niiden damage. Oh. Let's go. Onks sulla mitta? Mulla tuli. Tosta saas hyvä remiksi. Fran. No perkele. Se on propaania.
sillä on smoker jossa. Eikä ole. Joo, selässäkin on. Oi saatana. Oho.